Pimmeä. Pimmeä on tullut. Joo. Nyt on pimmet. Niin, on pimmeys tullut ja talveen pitää varustaa, että on uutta ikkunaa. Tää uutta ja uutta. Tuuletus ikkuna, se on vähän vaihtaa. Käytiin entisen karmin joku päivä, silloin värkättiin, että tää voi listahitit laittaa tuo. Se uloteltu käsi. Piti tulla tavaraa ympäri. Uloteltu pimmeis, ei taida nähdä kummana paljon. Ohtavalo piti jo ehtiä. Näköö. Kompos. Joo, ei mitään katsoa, jos kohta jotain tapahtuisi. Majori on ollut vielä sillä sijoilla, en ole tehnyt yhtään mitään. Yhtään mitään. Yksi perissä. Yksi perissä tässä. Joku perissä. Joku viikko. Pitähän varten se on ovi aaki. Minä kahoin kanssa. Minä kahoin, kun se tuolla oli, että onko sinä, näinkö minä häröhövän? Onko sinä ouvea ollenkaan? Ei kun kahoin, vaan onko kato, kun ovat lastannut, onko lastanneet ovi auki ollut lastattavaa, että saavat kyytiin? No sitten on ihan tuota vettä satana onneksi. Kato, on tuo puomi tuossa toisessa koneessa. Sopii onneksi kääntää. Hirveästi on valoa. Hirveästi on valoa. Hirveästi on valoa. On semmonen kumitiu. On se kumitiukalla. On hyvä, saatiin 2 yhden hinnalla. Aha. Ajool rampikko siinä on. Näitä pitkin se ajettaa. Kato, on pitää niinku... On se tuossa on konni, se on samalla levyllä. Siinä on kiinnikkeitä. Siinäkin on. Tässä on ihan iskemättömät sukset. Koko koneet taitaa olla aika iskemättömät. Se on melkein täys. Melkein täys kyyti niinkin. Pokaalla olisi vielä jotain mahtanut, mutta... Me kahotteet on vähän Tetristä tainnut joutua pellomaan ton pannamätä. Hiukan verran, joo. Ovi piti auki tulla niin. Joo. Se on vähän ollut kiinni, että... Ja se tarak... No, ei se... Oli se vähän riittävillä laukakohtaa. Tarkalla on, kun ei ovi ole sovinut kiinni. No onneksi se vessakkeli on. Ei. Sen takia mä meinasinkin, että tulee illalla vaan, niin sitten ei oo missään yötä, jos tulee vettä. Niin Jaa. ihan hyvä. Ei se on tuollakin on Sekin on laitettu.
Niin tuolla on nurkka kanssa ihan mestarimiehiä. Ei tossakaan oo ku 15 senttiä rakkoon. Olisi jäänyt äkkipöytä tää kuorma tekemät. Näyttää pimmessä ihan hyvältä. Niin näyttääkin. Niin näyttää. Ei tää nyt huonolla nähdä tää valopuoltakaan. Kumi tuoksu oikein on siinä ollut. Niin siinä on renkaat olla hiukan tuilata. Varsinkin tuossa toi tietä. Täytyy viikon. Aika lämmin. Tuo on vähän lytyyttäkin tuo yksi. On se aika karulla kyydillä ollut. Tänne on pistetty kulutusuudet. Kato tälle laitetaan se liinan piäksi. Aha. Näköjään. Tai tälle. Roika vähän. Miten sattuu? Ne on nuo palat. Joo. Tän ensimmäiseksi sen verran, mutta huomenna katsella kunhan valossa tullut, mikä tästä nyt jää pihalle, niin. Ensimmäiseksi kyllä sanoo sieltä konesillastahan nämä lähti ja niin. Valtakauppa, johon niin muista muurannut tehtyä, niin mutta täällä kyllä pelasi silleen, että kone tuli vähän niinku etuajassa, eikä tämä tullut, ei tarvinnut odotella. Eikä viikkosatalla viivästynyt. Soiteltu välillä, että nyt ei tulekaan. Tuli kyllä kun piti. Niin 2 päivää luvaamista tulee. Niin. Ja kun se oli vähän pelko, että yleensä monesti tullut vähän luvata, että tullut sitä. Ja sitten lähettää kun kaavat tehty, niin siirtyi semmonen, nyt ei kyllä siirtynyt yhtään. Oi, helkojan repii tähän. Helkojan repii. Joo, katsellaanpa ei tässä pimmessä paljon alta kuuvella, niin kahdellaan huomenna valossa aikaa, mitä teillä on. Vai kahotanko tänään vielä, mutta en tullut katsoa aamulla julkisesti. Niin. Mitä tässä oli? Ai. Tää on pöyhennissä tuskat heittää pyykiä välillä.
tuska heikkeensä purkkien väliin. Koneessa siitä. Ja lippalakki. Kaksin minäkin sen lippalakki, vaikka en ole osallinen millään lailla. Onpas kerrankin hyvän kokoinen lippalakki, ei oo pieni. Joo, kahotaan tuota sitten kunhan valossa tullaan minkä näköinen hämmeni on, mutta kyllä ensimmäiset suuri kiitos, että pysyy homma aikataulussa. Tuli joku puhe, että sitten lähdetään venyttelemään toimituksella. Niin. Siitä se lähti.